Niinpä. Aatella, että tehdään jumppavideo ja nousee syke. Ei ollut räkää sentään enää. No, räkää just perinteinen. Tulispa ne nyt sen. No niin. Ei nää pulkat ole kyllä tehty. Ei nää aikuisille ole tehty. Pienenä, mutta... Ootsä valmis? Oon. Oli kiva tuntea. Joo. Ai niin sun persus nousi sieltä, niin pitää vähän peruuttaa. No niin, mä unohdin jo. Jatketaan. Mä en taas tiedä. No niin, harjoitelkaa kotona. Tää on tuhoon tuomittu päivä kyllä. No tässä voi hetken, voit säätää, kun mä kissähdän täällä. Tää on ihan vinossa, nyt mä ymmärrän, kun sä silloin kerran tuskailit. Niin. Tän kanssa. Missä välillä sitten niin? No on tyhmän näköinen. Siis se näyttää ihan joltain elukalta. Doin, doin. Ota mukaan jotenkin parempi. Vastakkaisen polven ulkosyrjästä otat kiinni ja sitten taivutat. Nyt oli joku ymmärtämisvaikeus. Eli siis otat tosta kiinni, niin sit sä saat vähän niinku siitä tukea, että sun ei tarvi niinku rötköttää niin täällä. Niin tänne. Niinku... Hahmotuskykymi kattoo väärin. Tääkin tuli nauhalle muuten. Se surruttaa menemään. Pöm, pöm, pöm. Meillä on tässä tämmönen ykkösellä sisään. Papun kunniaksi vedetään ykkösellä sisään. Ei oo pitkä laine. Noniin. Papun kunniaksi vedetään ykkösellä sisään. Ja riittää. Ja jos jaksat vielä yhden kerran aloittaa, kiitos. Ei, otetaan yksi vielä tähän samaan syssyyn. Pakki päälle. Joo, mä tiedän tämän nimittäin jaksaa. Hyvin laadu. Se on kyllä laadu. Ei mitään. Oota. Teppäs mä palautan vähän täältä. Näin. Jos jaksat muutaman. Jaksat. Upsis. Menee. Joo, kolme tai neljä hyvää toistoa riittää. Mut muista tehdä ne putkeen.